Päivää taas ja nyt mä teen tällaisen päivitystyyppisen video. Eli nyt on tapahtunut vähän muutoksia mopovirittäjien suljetulla osastolla. Eli mä oon käytännössä ostanut uuden tämmösen suljetun osasto. Mä oon jo pitempään ajatellut, että mä tarvin lisää tilaa. Pitää olla tilaa, että saa vähän niinkö mahdollisesti lisää romuja. Niinhän se on aina. Ja sitten on helpompi tehdä hommia, kun on enemmän tilaa. Ja sattuu sitten tulemaan vastaan tämmönen, on kummastakin päästä suljettu osasto. Tässä on niinku 2 talliosaketta yhdessä. Mä oon tämän pari viikkoa sitten ostanut ja en oo vielä kunnolla aloittanut siirtämään tavaroita, mutta jos niitä tässä pikkuhiljaa saa siirrettyä. Katsotaan, että pystyisikö vähän kehittämään tätä projektihommaa, että saisi kenties tehtyä enemmän videoita. Nyt mulla on lyhyempi matkakin tänne talliin, niin siinä säästyy on vähän aikaa. Mutta nyt kun mulla on tämmönen tyhjä iso tila täällä, niin mä ajattelin, että ensimmäinen projekti, minkä mä teen täällä, niin se on semmonen, mistä mä oon haaveillut jo vuosia, mutta ei oo saanut aikaiseksi alkaa tekemään, kun siihen tarvisi enemmän tilaa. Ja siellä on niin paljon romuja aina sillä vanhassa tallissa tiellä. Ja tällä videolla ajattelin esitellä sen projekti. Elikkä monet varmaan tunnistaakin minun ruostekärry, eli moponkuljetuskärry. Tällä on kuskattu varmaan 4 videossa erikoisessa. Ja varmaan jokaisessa on sanonut, että joo, pitäisi varmaan remontoida tuo kärry. Mutta nyt saattaisi jopa olla, että nyt mä saan sen tehtyä. Ja tämähän on tämmönen oma valmistekärry. Mä oon saanut tämän sukulaiselta itelle. Ja tämä on ollut suvussa varmaan niin 40 vuotta. En ihan tarkkaan muista, mutta tää saattaa olla joku 75 vuosimalli, että tää on niin 50 vuotta vanhaa. Ja sitten mä kuulin, että nykyään ei saa edes omaa valmistekärryjä enää rekisteröityä. Että jos tämä happanee kokonaan, niin no sitten ei ole enää omaa valmistekärryä. Ja tämähän kauempaa näyttää aikamoiselta ruostekasalta. Olikohan se tuolta toiselta puolelta vielä pahempi. Tuossa jopa oli maalia vielä. Täältä se on vähän pahempi. Mutta tää on siitä jännä, että vaikka tää on ollut vuosikymmeniä ulkona koko ajan satteessa, ei ole ikinä pidetty missään katoksessa, niin tämä ei siltikään ole niin läpilaho. Ja tuossakin kestää pomppia tuossa päällä. On se täältä jo alkanut vähän murtumaan tää pelti. Ja tuolla on 1 reikä. Ja mua hämmästyttää aika paljon, että miten se ei ole mukaan lahonnut kokonaan. Mutta se selitys on ehkä se, että mä joskus luin, että tämmönen pelti, niin se ei ruostu läpi, jos se pääsee aina kuivumaan. Että vaikka siinä ei oskaan kummosta ruostesuojasta, niin kunhan se ei jää niin mihinkään märkään muhimaan, niin sitten se vaan tosta pinnalta ruostuu. Ja se tavallaan se pintaruoste suojaa sitä. Niin musta tuntuu, että tässä on nyt oikein semmonen malliesimerkki siitä. En tiedä näkisikö tänne pohjaan kunnolla. Mutta täällä on niinkö rapsakkaa. Mä taitaa olla ehkä maalia. Mutta kyllä mulla on silti jonkun kerran hirvittänyt, kun oon vetänyt tätä kärryä 100 vauhdissa ja lähtenyt sitten ohittaa. Kyllä se aina kun se auto nykäisee kiihtymään, niin pitää katsoa taakse, että jäikö se kärry sinne. Joo, mutta nyt tämä ei alkaa kunnostaa tämän kärry sillä, että se kestää vielä toiset 50 vuotta. Eli pitää purkaa ja sitten kaikki ruosteet pois. Ja sitten vaihtaa kaikki lahotosat ja iskarit vaihtaa. Ja sitten nuo sähköt pitää kunnostaa. Ja ruosteen poisto on tietysti järkyttävä homma. Tämähän pitää hiua ihan pellille kokonaan. Mutta sitten siirrytäänkin projektin eskalaatioon, eli mä ostin käytettynä tämmösen tehokkaan kompura. Mä ajattelin, että mä kokeilen sellaisella neulahakkurilla pärryttää tuosta ne ruosteet irti. Ja sitten vois kokeilla myös hiekkapuhallusta. Niin sitä varten mä ostin tämmösen tehokkaan kompuran.
Mä löysin torista tämmösen, tää maksoi 200 €. Ja tämä on niinku 3-vaihe moottorilla 3 kilowatin tehonen ja sitten täällä näkyy 592, eli tässä on niinku imutuotto melkein 600 litraa minuutissa. Ja semmosessa perus tallikompurassa, niin siinä taas olla alle 200. Semmosessa pienessä valovirtakompurassa, minkälainen mulla sillä vanhassa tallissa. Niin niillä ei tee hiekkapuhalluksessa ihan mitään. Mutta tällä saattaisi ehkä jopa tehdäkin. Mutta tosiaan menin ostamaan tätä ja se myyjä siinä ensin viestillä sanoi, että joo, ei mitään ongelmaa ole ollut koskaan. Ja sitten siinä ostaessa tutki sitä vähän siinä ja sitten kysyi, että onko sä kokeillut tätä, niin sanoi, että joo, oon minä sitä kokeillut. Sitten pyörin tässä ympyrää ja katsoin noita kaikkia liitoksia ja en huomannut mitään. Ja sitten ostin pois ja sitten tulin tänne, pistin seinään, sitten pistin käyntiin. Niin kauhea suhina alkoi kuulua tuolta pohjoista. Ja siellä oli semmonen kesi, että puuttu nämä tyhjennösproput. En tiedä kyllä yhtään miksi. Miksi joku on ruuvannut irti ne tyhjennösproput ja jättänyt irti. No ei siinä vielä mitään. Mä ajattelin, että noitahan saa uusi, että että tämä oli hyvä kauppa. Mutta sitten tuossa oli puukeppi pystyssä. Siinähän on ruostereikä. Elikkä mulla on nyt ruosteinen peräkärry ja ruosteinen kompuro. Elikkä ruosteisen peräkärryn korjaus alkaa sillä, että korjataan ensin ruosteinen kompuro. Elikkä sehän se torimyyjä tietyllä tapaa huijas minua siinä, että se väitti, että se toimii. Mutta tämä ei ollut sen kuulemma. Tämä oli jonkun muun vanha kompura ja se ei niinku oikeasti tiennyt kunnolla, että toimii, kun se vissiin luuli, että se toimii. No mä sitten ajattelin, kun tietenkin hästä on semmonen värkkäjä, että kaikki pitää yrittää niinku korjata, minkä saattaa saada halavalla, niin sitten mä ajattelin, että mä kunnostan että mä pyydän osan rahoista takaisin. No sain 1/4 hinnasta takaisin. Mutta mitään muuta vikkaa ei pitäisi olla, että tuo moottori käy hyvin ja se niin kuulosti, että se pumppaa normaalisti. Eli tästä sitten tee se itse pojalle seuraava projekti. Ja tämmöstä paineilmasääliötähän, niin tuotahan ei kannata mennä hitsaamaan, kun se on varmasti muualtakin ruosteessa. Se on vaan sitten sellainen aikapommi. Sitten mä koitin katsella muutakin säiliötä, mutta ei oikein löytynyt semmoista hyvää. Olisi ollut semmoinen lämminvesivaraaja säiliö, mikä ilmeisesti pitäisi olla tehty myös paineilmalle. Se oli sellainen kalvanoutussäiliö ja se olisi ollut 200 litrainen. Ensin mä olin ostamassa sitä, mutta sitten se kirpeisi arveluttaa, se oli joku 30 vuotta vanha, niin jos se 200 litran säiliö pamahtaa 8 parin paineessa, niin siinä kyllä lentäisi peräkärrykin. Sitten kun mä vähän aikaa tutkin ja pohtin, niin sitten mä sain ne rolleemauksen. Se on tuolla laatikossa. Avataanpa tuo laatikko nyt. No niin, eli siinä olisi 2 kappaletta tommosia kuorma-auton paineilmasäiliöitä. Ja saa nähdä kuinka tässä käy, mutta tässä vaiheessa mulla ainakin tuntuu, että tämä on niin aivan täydellinen keksintö. Koska nämä on suunniteltu kestämään se paine. Näissä on vissiin käyttöpaine 12,5 baaria. Sitten näissä on kaikki liitännät valmiina, tai nämä kierrehologit. Ja sitten vielä nämä on sopivan kokoiset ja nämä ei maksanut paljon. Ne oli olikohan 55 € kappale. Ja tässä kompurossahan on tämmönen erikoinen rakenne, että siinä on 2 tuollaista pulloa tuolla pohjoissa. Ja nämä on vain 10 litran pulloja. Että tää kompuro on suunniteltu semmoiseen käyttöön, että se on niinku jatkuvasti päällä. Mutta nämä säilöt, niin tämä on 30 litrainen tää yksi. Niin mä saan 3-kertaisen tuon kapasiteetin. Sitten mä pikkusen suunnittelin jo 3D-mallinnusohjelmalla, että
Näitten pitäisi mahtua samaan leveyteen tonne. Tosi sillä nyt ei oo paljon merkitystä. Mutta siitä tulee siitä tulee samaan näköinen periaatteessa. Niin mä teen sellaiset kiinnikkeet näille, että nää saa toisiinsa kiinni ja sitten nuo renkaat alla ja sitten vaan tuo pumppu siihen päälle. Ja sitten paineelimen liitososilla niin liittää kaikki nuo nippelit siihen. Se on ihan onnistuuko. Ikinä en oo tämmöstä tehnyt. Hengenvaarallinen viritys tulos. Mutta niin kauan kun ei mitään porraa tai hitsaa noita säiliöitä, niin en mä usko, että tässä pitäisi oikeasti mitään isoa vaaraa olla. En aio purkaa noita sähköjä, niin tää tällä lailla pyörittää tuo paineputki irti tuosta. Ei, kyllä se on hankalaksi tehty. Jes, pieni vaiva on paras vaiva. Joo, nyt olisi purettu tämä rakkine ja en saanut tuota toista rengasta vielä irti, kun ei ole lukkorengaspihtejä. Ja leikkasin auki tuo, että näkee, että kuin ruosteessa se on. Kyllähän tuo alkaa olla vähän niin kuin Titanikin boilerit. On kyllä melko järkittävä. Tuolla pohjalla on oikein tommonen iso köntti. Nämä on kyllä hengenvaarallisia vehkeitä, nämä vanhat kompurut. En tiedä, voiko ne oikeasti niinku ruostevarjosta räjähtää vai alkaako ne pikkuhiljaa vaan vuota. Mutta nyt olisi tää pumppu purettu irti. Toivottavasti on vielä eheä. Tässä on tosiaan tää suojakuori. Mä olin tämän vaan purkanut, kun mä tutkin sitä. Ja nyt ei ehdi tehdä kompuraa tällä kertaa enempää. Mutta seuraavaksi mä teen sellaiset kiinnikkeet, millä nuo säiliöt saa yhteen ja sitten tuo vaan siihen päälle. Siitä tulee niin yksinkertainen rakenne, että ette uskokaan. Se on niin helppo temppu, että ette uskokaan. Pitää vaan osata tehdä oikein. Ja sitten ostin tämmösen kuppiharjan ihan kokkeeksi. Kokeilla, että miten tuolla lähtee ruosteet tästä. Joo, kyllä sillä jotakin lähtee. Onkohan tää ennen ollut punainen? Tuolta paljastui tommonen punainen väri. Mutta tuolla rälläkällä ei kyllä pysty. Tärisee aivan kauheasti. Tuosta räjähtää laakerit, jos tuolla yrittää. Mutta saattaa olla, että mä yritän hiekka puhaltaa koko kärry. En tiedä.
Tää on sen kokoinen, että tää ehkä just viittii vielä niinkö tämmöisellä vehkeellä hiekkapuhalta. Sitten mä uusin tämän koko pohjapelli. Tuota nyt ei kannata alkaa enää kunnostamaan. Elikkä näin, tässä olisi nyt softaajan 2 päästä suljettu osasto. Tämä voisi olla työkalupuoli tai rakentelupuoli. Sitten täällä on dynootuspuoli. Täällä on niin se peti, mihin sijoitaan kiinni. Ja sitten kokeillaan saada tehoja moposta. No niin, kiitos kiinnostuksesta ja päivitellään tuota projektia piakkoin.